jossain joukkueessa ja joukkueen välillä ei hyvin. Eikä siinä se kummempaa. No, kyllä kai nämä on niitä pelejä, mitä aina odottaa eniten. Että ihan innolla sitä kohti ja toivotaan, että päästään vaan pelaamaan. Kenttä tuossa oli aika kova tuo ottelutahti ja todella tiivis tuo runkosarja, niin yritti myös toisaalta tällä viikolla vähän niin kuin sopivasti, niin yrittää vähän sitä pesäpalloa unohtaa ja sitä seuraavaa juttua. Että on se niin kuin selvä, että siellä on ne hienoimmat pelit ja se sitten muuttaa vähän pelihenkeä, pelataan tiiviisti ja pelataan samaa joukkuetta vastaan, niin tietyllä tavalla vähän pitää erillä henkisesti varautua ja vähän sitä tapaa toimia, niin pitää muuttaa. Mutta en tiedä, niin kuin ihan, olo ainakin itselleen hyvin luottavainen ja on niin kuin ihan, että voitaisiin ottaa pelaamatta heti. Kyllä niin se peli on yllättävän semmoista kumminkin samanlaista ja näin poispäin. Totta kai varmasti vähän kaikki tunnemaailma on vähän erilainen, että paineet on varmaan vähän kaikilla isommat ja näin poispäin. Yllättävän vähän niissä on niin eroja. Minä on siis se varmaan oikeudenmukaisin tapa, mitä on saatavilla tapoja. Totta kai varmaan kaikki olisi toivonut, että kaikki olisi pelannut saman määrä pelejä ja näin poispäin. Niin varmaan tietyllä lailla kaikkien piti ainakin niin käydä se asia läpi ja hyväksyä, että jos olisi tämä on niin hyvin todennäköistä, että näin mentiin. Ja yllättävän loppuuhan tässä päästiin ilman mitään isompi. Niin että olisikohan joku sellainen niin kauheutta silleen hyvää peliä, silleen, että tulee sellainen fiilis, että valmis niihin alkaviin playoffeihin, niin varmaan lähtee tähän mennessä niin kuin palattu peliä pelaamaan ja kuitenkin hyvä joukkue on tulossa vastaan, että täytyy oikeasti palattu hyvin ja täytyy niin kuin olla skattuna siinä. Tietyllä lailla niin hyviä pelaajia, kovia yksilöitä, ykköskärki täynnä, on roolitettu aika hyvin, löytyy niin etenijöitä, vaihtajia ja lyöjiä. Ulkona ehkä sanotaan ei ihan niin joka kohdalta, ihan niin lajitehokas, mitä ehkä sitten joku muu voi olla, mutta erittäin kilpailukykyinen ja urheilullinen joukkue on vastustettu. Mä uskon, että heillä on aika kova halu on siihen niin näytön haluun ja siihen, että näyttää, että se olikin pärjätään. Haluttaa jättää itselle hyvä muistijälki ja yleisölle hyvä muistijälki. Tämä ei ottamasti tulla paikalle. Se on hyvä vähän virittää sitä play-off-tunnelmaa. Näitä pelejä alkaa tässä tulla. Ja Pohjanmaalle sitten matkaan ei lähde yhtään pistettä aina kantaa.